oikee 3,5, mikä oikee paali. Tata. Vasen K. Lyhyt paali. 3. Lyhyt oikee K paali. 4. Vasen eli yli, irraa 3, pysty keskeltä, 7, vasen K paali, 200. Kuormitte oikeen, yli 2 osaa ja vasen loiva yli pienen, 6, lyhyt oikeen 5. Lyhyt oikeen 5, jarru oikeen nopea lopussa yli siiliville, 100. Oikee plus paali. 6. Lyhyt vasen keli. Ja oikee helppo. 130. Jarru, vasen miinus hämää. 5. Oikee K paali. Katsotaan. Oikee nopee paali hämää. Pidä. 3. Vasen M. 6 8 vasen helppo yli 100. Pikku nyppy 4 nyppy 2 oikee plus älä 101. Oikee helppo 7. Pikku nyppy 6 vasen eri 130. Pikku nyppy 1 oikee plus alusta paali 8. Nyppy 1 vasen K paali. Ja tykkyppy täys 180. Pikku nyppy 6 vasen nopee risteys paali. Ja puoli pitkä oikee eri. Puolitoista oikee 300. Oikee M paali. Ja pikku nyppy täys 150. Nyppy 7. Vasen eri yli 100. Nyppy 1 putoo. Oikee miinus aukee paali. 6. Nyppy 1 puoli pitkä vasen eri. Ei puoli pitkä vasen miinus. Apua. 300. Pitkä oikee K. Ja puoli pitkä vasen eri 150. Eli pitkä oikee K. Ja puoli pitkä vasen eri 150. Oikee helppo. Ja nyppy täys 170. Nyppy keskeltä. Ehkä keventää 6 oikee helppo. 8, nyppy keskeltä, ehkä hyppää 100. Oikee K yli pidä. Ja 100 oikee K yli pidä. 5, puoli pitkä vasen K. 100. Nyppy 1. Puoli pitkä oikee loiva kirraa eri 150. Oikee nopee risteys, paali tarkka. 7. Vasen eri 100. Pikku nyt oikee loiva lopussa yli 200. Hae vähän. Lyhyt oikee loiva yli sumppu 131. Oikee M. 6. Oikee eri. Oikee M. Oikee eri. 180. Lyhyt vasen eri 100. Vasen täys. Lyhyt vasen eri 100, vasen täys 120. Oikee helppo yli 150. Huomio nyppy 1 vasen M silmille 250. Nyppy täys 150. Vasen loiva 8. Vasen helppo 200. Puoli pitkä vasen eri 100. Nyppy täys 200. Huomio. Nyppy vähän vasen
siis oikee koo pyöree, älä kirraa vähän. Mikä? Oikee koo pyöree, älä kirraa vähän. 102. Nyt oikee eri 100. Pikkuryhmy 370. Pikkuryhmy 120. Sytyltä vasen täys 250. Vasen ääntä. 250 ja vasen ääntä. Vasen ääntä 8, oikee K, dor. 550. 650. 6-8, vasen K, 200. Tästä 18 kohdasta. Anna!